Lausuntoni nimi on ilmastonmuutokseen sopeutuminen. Ilmastonmuutoksen yhteydessä puhumme varautumisesta ja sopeutumisesta. Ja minä haluan tutkia nimenomaan tätä sopeutumista, kuinka me Euroopan kaupungeissa ja paikallistasolla joudumme sopeutumaan ilmastonmuutokseen ja mitä toimenpiteitä se meiltä edellyttää ja mitä se käytännössä tarkoittaa. Me kaikki tiedämme, että ilmastonmuutos ja ympäristöasiat eivät tunne rajoja, ne eivät tunne valtioiden rajoja, eivätkä myöskään paikallistason tai kaupunkien rajoja. Ja sen takia kaikki se työ, mitä paikallistasolla tehdään, on ensiarvoisen tärkeää, koska se näkyy valtioiden sisäpuolella, valtioiden ulkopuolella, koko maapallolla. Ja minun alueellani tietysti ilmastonmuutos on keskeinen kysymys niin kuin kaikilla paikallistason asukkailla. Se vaikuttaa arkeen ja meidän jokapäiväiseen elämään. Meidän täytyy tehdä sen eteen jotakin työtä. Minulle henkilökohtaisesti ympäristöasiat ovat erittäin tärkeitä. Olen aikoinaan lähtenyt yli 20 vuotta sitten mukaan politiikkaan siksi, että sain ensimmäisen lapsen ja ajattelin, että minä äitinä haluan pitää huolta ympäristöstäni ja tehdä sen eteen töitä. Tämän hetken suuri ongelma on ilmastonmuutos ja sen vaikutukset. Ja jos me emme nykyisinä päättäjinä pidä ilmastonmuutoksen vaikutuksista huolta ja siitä, miten me voimme sitä torjua, niin meidän lapsemme ja tulevat sukupolvet joutuvat kärsimään siitä.